Siitä kehiin. Tällainen vähän teoreettisempi setti tällä erää. Ihan vaan muutama sana lisää oliohjelmoinnin perusteista. Tosin tää on ehkä enemmän kyllä javaa, mutta teoria kuitenkin. Eli siis nyt on puhuttu, että mä on siis kieliä on käännettyjä ja tulkattuja ja javaa on siltä väliltä. Eli tulkatut kielet, kuten Python, PHP, Ruby, JavaScript. Niin tässä se tulkki tulkkaa sen lähdekoodin lennosta. Sitä ei siis käännetä. Ja sitten taas meillä on käännettyjä kieliä, kuten C, C++, joissa on siis se käännösprosessi, jonka jälkeen se ohjelma sitten vasta voidaan ajaa. Käännetty ohjelma on nopeampi, käännetty koodi on tehokkaampaa, mutta tulkattu ohjelma on nopeampi kehittää, koska se raskas kääntäminen jää pois. Ja vaan siis tällainen puolikäännettävä kieli, eli siinä koodi käännetään tavukoodiksi, jota sitten ajetaan lopulta siellä virtuaalikoneessa. Javallehan on kyllä kääntäjiäkin olemassa, mutta se on vähän ei suotavaa, se vähän niinku kielen filosofiaa vastaan taistelee. No mites tää nyt sitten tää ohjelmakehitysprosessi kannattaisi viedä läpi? No, kun me ollaan vasta aloittelevia ohjelmoitsijoita, Javalla oli ohjelmoinnilla ohjelmoinnissa ylipäätänsä, niin ollaan epävarmoja ja kääntäjään, tässä tapauksessa myös niin kuin Java-kääntäjään voimme tukeutua. Eli jos me yritetään ajaa ohjelmaa, niin eihän se onnistu, vaan kääntäjä ilmoittaa virheistä. Sitten näitä virheitä tietysti voimme korjata. Eli prosessi voisi mennä niin, että ensin koodataan, se nyt on ihan selvä, me ei voida mitään testata, jos me ollaan ensin koodattu. Sen jälkeen katsotaan silmillä se koodi läpi, eli lukastaan se nopeasti. Jos siellä on selkeitä näkyviä kirjoitusvirheitä, niin korjataan ne, käännetään. Ja sitten korjataan kääntäjän paljastamat virheet. Ja ei hirveän montaa riviä kannata koodata ennen kuin kannattaa uudestaan kääntää. Sellainen, jos lähtee niin kuin vaikka 50 riviä koodaamaan tyhjästä ja sitten kääntämään, niin siinä on jo aika paljon riskejä, että on mennyt monta asiaa mettikköön. Oliohjelmointiin ja myös tietysti Javaan sitä myötä liittyy aika rankasti muodostin. Siitä on puhuttu jo aiemminkin. Eli meillä on muodostin, jokaisella luokalla on muodostin. Niitä voi olla useampi, mutta vähintään yksi. Eli muodostimesta käytetään myös nimeä rakentaja, se on englanniksi constructor. Se siis muodostaa sen olion. Alustaa, sieltä voidaan tehdä muuttujien alustuksia ja tällaisia. Ja muodostinta kutsutaan aina, kun me nyllä luodaan uusi instanssi luokasta. Eli kun me pistetään new doge, luodaan uusi doge, niin silloin me kutsutaan sitä doge-luokan rakentajaa, jotain näistä muodostinta rakentajaa. Eli tässä tapauksessa oletusrakentajaa, kun me ei anneta mitään parametreja. Ja muodostimella ei ole mitään paluutyyppiä, ei edes voidia. Eli sekin meillä näkyy täällä, eli ei paluutyyppiä, toisin kuin täällä speak-metodilla on paluutyyppinä voidi. Ja tosiaan aika usein tarvitaan pari erillistäkin muodostinta, toinen saa parametreja, toinen ei saa, kolmas saa jotain vähän erilaisia parametreja. Nämä kannattaa tietysti suunniteltaessa sitä ohjelmaa niin pohtia läpi. Eli jotkut parametrit voi olla sellaisia, että kun se oli jo luodaan, niin aina asennetaan samaan tilaan. Eli jos me luodaan uusi yritys, niin todennäköisesti se on aina aktiivinen. Ei lähdetä siihen, että me luotaisiin kuollutta yritystä. Mutta sitten taas yrityksen johtajan nimi, yrityksen osoite, niin nehän aina annetaan, kun se yritys luodaan, niin annetaan sitten parametrina. Ja tosiaan muodostimia voi olla useita. Joskus olion luominen voi sisältää monimutkaisia toimenpiteitä, varsinkin jos koodataan C++:lla esimerkiksi, niin siellä muodostimen vastuulla on enemmän hommaa. Eli lähinnä nyt Java-tapauksessa, niin muodostinhan voi luoda uuden olion. Sehän voi
luokka koostua toisista olioista, niin kuin meillä tässä nyt oli tämä keissi, jossa meidän Doge University koostuu Dogeista, niin täällähän sitten voisi täällä rakentajassa vuoda esimerkiksi koiria tyhjästä, jos sellainen tarve olisi. Tässä nyt ei ollut. Ehkä me haluttaisiin rekisteröityä, eli jos meillä on joku irkki olio, niin se haluaa ehkä luotaessaan niin rekisteröityä, eli ottaa yhteyden johonkin irkkipalvelimeen. Tai käynnistää tietokanta yhteyden, tai jos me luodaan uusi ikkunaolio, niin se varmaan piirtää itsensä. Tällaisia. Ja nämä on jokaisen olion omalla vastuulla, ja silloinhan se tietysti tällaisessa tapauksessa muodostin aloittaa tämän prosessin. C++ssa, C:ssä, jossa me manuaalisesti varataan aina muistia ja vapautetaan se muisti, niin silloin tämä myös luokilla on purkaja, jossa sitten yleensä vapautetaan sitä muistia ja sitä joudutaan käsin kutsumaan. Mutta Javassa ei tällaista C++-tyylistä purkajaa ole, mutta ei se tarkoita, etteikö meillä voisi olla jotain siivousvastuuta. Ja tämä nyt tietysti Javan kanssa on vähän silleen ovella, koska me ei voida tietää, koska se olio kuolee. Eli jos me mennään tänne koodipuolelle, niin esimerkiksi meillä on nyt tämä Doge University. Nyt jos meillä olisi tässä tällainen hölmö juttu, että kun me lisättäisiin tänne koira, me saataisiin tässä parametrina, saadaan tämä koira ja se lisätään tuohon listaan. Jos me tässä nyt vaan ihan piruuttaan tehdäänkin näin. Luodaan tässä koiraa, otetaan se tuohon talteen tää. No niin, no. Noin. Sokea olen. Eli siis me luodaan tässä nyt uusi koira, otetaan se tuohon muuttujan talteen, mutta ei koskaan käytetä missään. Kun poistutaan täältä metodista, eli mennään näiden kaarisulkeiden ulkopuolelle, niin täällä sisällä luotu olio lakkaa olemasta. Tämähän ei ole siis nyt käytössä täällä pääohjelmassa, me ei mitenkään päästä käsiksi siihen. Me ei päästä tietenkään täällä käsiksi eikä täällä. Me ei edes päästä täällä siihen käsiksi. Tämä ei ole siis määritetty täällä tämän luokan jäsenmuuttujaksi, vaan se on vaan täällä metodin sisällä oleva periaatteessa tällainen apumuuttuja, tämä doge. Eli tämä lakkaa olemasta, kun tämä add Doge-metodin suoritus lakkaa. Ja silloin tässä me tehdään siis periaatteessa muistivaraus. Me sijoitetaan tämä uusi koira tähän Doge-viittauksen perään. Ja kun täältä poistutaan, niin tämä olio siis kuolee. Eli se voidaan se muisti vapauttaa. Mutta meillä ei ole mitään keinoa, jolla me voitaisiin niinku itse tehdä se. Java tekee sen automaattisesti. Muisti vapautetaan automaattisesti. Mutta me ei tiedetä, koska se tapahtuu. Siitä ei ole mitään tietoa. Eli me ei voida niinku rakentaa luokalle tai niin siis luokalle mitään sellaista yleistä tapaa niinku lopettaa tietokantayhteys siinä tapauksessa, kun se olio kuolee. Vaan meidän täytyy tehdä joku end database connection metodi, jota me kutsutaan sitten käsin jossain vaiheessa, jos tällaiselle on tarvetta. Ja siivoustoimenpiteethän tietysti aina kuuluu sen tietyn olion vastuulle. Eli jos koiralla on vaikka se koostuu jostain sellaisesta värillisestä turkista ja sitten se koira niinku kuolee, niin silloin se koiran täytyy myös tuhota se oma taikaturkkinsa, jolla se muuttuu näkymättömäksi tai ehkä vetää jotain voimasieniä tai jotain tällaista.
Eli siinä tapauksessa, jos meillä olisi sillä koiralla jokin metodi, jolla se niinku kuolee, niin siinä vaiheessa sitten myös tuhoa tai sen taikaturkkinsa heivaisi jotenkin pois. Nyt menee aika fiktiiviseksi tämä tarina. Ei jatketa siitä. Pointti on siis se, että Java hoitaa nämä asiat automaattisesti ja ohjelmoijana me ei pystytä siihen puuttumaan yhtään mitenkään. Eli tässähän se sama story tulee, eli siinä tapauksessa, kun sitä oliota ei enää käytä kukaan, eli me siirrytään siis täältä pois, niin silloin sitä oliota ei enää käytä kukaan. Huudan täällä käsiäni, mutta eihän se tuohon nauhalle näy. Niin Java pistää sen olion poistoon siinä tapauksessa, ja sitten kun meillä alkaa niin kun näyttää siltä, että nyt muisti loppuu, niin silloin Javan roskien kerääjä ja garbage collector lähtee käyntiin, ja se siivoaa tällaiset oliot, joihin ei enää kukaan viittaa, niin pois ja vapauttaa sen muistin. Mutta koska se tapahtuu, niin sitä ei tiedetä. Et jos se voi se ohjelma pyöriä vaikka viikon ilman, että muisti alkaa loppua ja silloin ei ole mitään tarvetta ollut ajaa sitä garbage collectoria. Tai jos meillä on sellainen hyvin aktiivinen ohjelma, niin se ehkä joudutaan ajaa kerran tunnissakin tai satunnaisesti kerran kaksi päivässä tai 5 minuutin välein, tai ihan se riippuu niin monesta tekijästä. Tää tulee siis Javan kanssa hiffata. Mutta nyt kävi näin, että tämä pätkä oli tässä.